Parhaan tiedon. Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tande-videon pariin. Tänään meillä on kunnia vieraana Snipux. Linkki löytyy alhaalta kanavalle. Ei varmana ole. Kyllä se mahdollisesti löytyy. 50-60. Me tullaan tekemään tänään jalkapallovisa, eli mä tuun kysymään kysymyksiä ja Snipux vastaa. Meillä on panoksia. Elikkä 7... Onks palkinta? No, sä et maksanut sitä edellistä palkintoa ikinä 2020 vai 21 visasta. 17 pistettä on maksimi, jos sä saat 9 pistettä, saat suklaapatukan. Minkä suklaapatukan? Saat valita sen. Selvä. Mutta maksimihinta on euro. No, selvä. Ja jos sä saat 12 pistettä, jos tää menee ihan liian helpoksi, niin sitten voidaan nostaa raja. Ei. 12 pistettä, niin se on sitten karkkipussi. Sama valitsema. Elikkä tässä on palkinnot ja tavallaan se pieni motivaatio tähän. Tosiaan 17 piste maksimi. Mennäänkö? Ja tähän vähän täällä on muutamia kysymyksiä liittyen EM-kisoihin, niin toivotaan, että saadaan pientä hypeä. Noniin. Toivottavasti oot pysynyt kartalla tänään. Pistäpä eka kysymys tulemaan. Ensimmäinen kysymys se on semmoinen. Se lukee nyt tässä näytöllä. Se lukee kyllä. Millä kahdella maalla? Ja täällä on muuten sitten mä sanon, tää on ABC-vaihtoehto kysymys. Itse asiassa täällä on enemmänkin. Eli älä sano ennen kuin. Millä kahdella maalla on eniten EM-kisojen voittoja? Ja vastausvaihtoehdot ovat, eli kaksi maata. A. Espanja. B. Italia. C. Saksa. D. Ranska. Ja E. Hollanti. Eli kaksi oikeeta. Kaksi oikeeta. Saks, jos veikkaa yhden oikein yhden pisteen vai? Kyllä. No lukitaan ekana se C ja Saksa. C on Saksa. Menikö oikein? En sano sitä. No sitten toisena heitetään, oliko se nyt D, niin Ranska. D, Ranska. Saat yhden pisteen. Kumpi? Kumpi meni oikein, Saksa. Mitä veikkaat? Kyllä, elikkä yksi piste. Mä en ollut siitä toisesta varma. Onko se Espanja? Kyllä. No, mä olin niiden kahden vaiheilla. Niiden kahden vaiheilla, niiden kahden välillä. Hollannilla ainakin mun mielestä yksi ja ehkä. On. Ja mikä se eka oli? Espanja. Italia oli. Italia. Kummalta niillä? Yksi nyt ainakin. Niin, no en ole ihan varma. Check. Noniin, seuraava piste tienattu. Suklaapatukka tänne. Kyllä, koska tämä seuraava kysymys liittyy tähän. Eli kuinka monta voittoa näillä kyseisillä mailla on? Ai kaikilla. Näillä siis kahdella voittajamaalla. Eli, ja siis tarkoitan, että ei yhteensä voittoja, vaan kuinka monta voittoa voittajamaalla on. A-vaihtoehto on 3, B-vaihtoehto siis on 2. Niin kuin molemmilla on yhtä paljon. No esim. Saksalla. Okay. Niin, molemmilla on yhtä paljon. A-vaihtoehto on 3, B-vaihtoehto on 2 ja C-vaihtoehto on 4. En ole varma, mutta mä sanoisin, että kyllä mennään sillä kahdella voitolla vaan. Se kuulostaa vähän vähältä, mutta se on mun veikkaus silti. Vähän se onkin, eli 3. No niin, no kun en mä ollut varma. Ai. Mulla oli koko ajan semmoinen fiilis, että ei kun niin. Mä katsoin jotain vanhaa, tämä on nyt selitys, mutta katsoin jotain vanhaa 2008 Espanjan EM-kisavideo, missä puhuttiin, että ne voitti toisen kerran, mutta tietysti ne voitti 2012. Niin näinhän se just. Tässä oli tämmöistä pientä laskuvirhettä. Pientä tämmöistä pientä niin sanottua. Mutta kyllä nyt puolikas piste ainakin irtoa. Ei sitä mitään puolikasta pistettä. No niin, no sitten. Voi olla, että pitää pisteitä vähän vähentää, että saadaan patukka. Okei, seuraava kysymys on. Kuka on kolmanneksi eniten maaleja tehnyt pelaaja Mestareliigan historiassa? Ja tässä tulee vaihtoehdot. A. Benzema. Se on se B. A. B. Lewandowski. Ja C. Se välttämättä. Raul. Mä heitän se A. No se on väärin, se on Lewandowski. No voi. Leva on mennyt, Benzema niin, oli kauan mutta kolmantena. Niin, Leva on mennyt ohi viimeisenä kausina, kun Benzema on huitinut Saudi-Arabiassa. No mutta se oli joskus, niin se puolikas oli piste taas. Se on tällä hetkellä 1/4. No, ei tässä liikaa aikaa käytetä, kun suoraan vaan kuulee eka vaihtoehdon. Niin toivotaan. No, toivotaan, että täältä vielä pärähtää. No okei, sitten. Tässä pieni alustus. Galatasaray ja Fenerbahce laittoivat kaikkien aikojen shown pystyyn tällä kaudella Turkin liigassa. Kuinka monta pistettä voittaja sai? A. 102.
B, 100 ja C, 99. Nyt menee ihan arvauksella, mutta kun Benzema ei mennyt oikein, niin pysytään siinä A-vaihtoehdossa. Oliko eli se 102. Niin. No se on aivan oikein. No niin, siis kyllähän kyllä. Niin, no oli siitä aika paljon tietoakin. 75% tietoa, sitten vähän piti tehdä laskuja päässä ja pisteet kotiin. Pisteet kotiin. Eli onks mulla nyt 4/5 oikein? 2/. Ja seuraava kyllä. Kysymys, mutta tää liittyy vielä tähän. No. Kumpi voitti liigan? Jaa. Gala vai Fenerbahce? Se on se jälkimmäinen. Fenerbahce? Niin. Ai että se meni väärin. No. En minä ole seurannut oikein Turkin liigan. 2/6 tällä hetkellä. Sen jälkeen kun Drogba lopetti, tai ei ainakaan pelannut Turkin liigassa, niin sen jälkeen loppui mun seuraaminen siihen. Joo, Turkin siis, liigan osalta. Galatasaray 102 pistettä ja Fenerbahce 99. Mieti. Ihan hulluja määriä. Niin. No seuraava kysymys. Kenellä pelaajalla on eniten EM-kisoissa maaleja? Tässä ei ole vaihtoehto. Tässä on vaan, tää on vaan kysymys. Tän, jos olisi vaan lukassu, niin tietäisi. Mutta en ole kyllä EM-kisatilastoihin perehtynyt ihan hirveästi. Perus. Kyllä se on MVB, Marco van Basten. Se on tämmönen heitto vaan. Onko heitto? No onko se oikein? Ei ole oikein. No miksi sä sit kysyt, onko se hei, onko se tietoa? Kyllä se on Cristiano Ronaldo. No totta kai. Se on Ronaldo. Ronaldo fani piti Ronaldo kysyä. No oli se vähän ehkä kaukaa haettu Marko van Basten. Oli se kyllä kieltämättä. En olisi ihan ekana. Pitihän se nyt heittää. Mun on pakko kysyä tähän heti, että kuinka monta maalia. Ja tähän tulee nyt sitten... Otetaan tää kuinka monta maalia semmosena kysymyksenä, että pistetään A, B ja C vaihtoehto. Tässä ei alun perin ollut, mutta mäpä heitän. Saanko mä nopeasti katsoa? Mä lupaan, että mä en katso mitään muuta, mutta et onko Marko van Basten top 10 maalintekijä EM-kisoissa? Mut sit sä näet sen. Okei, no jos seuraava on... kysymys. Okei, mä katson sen sitten myöhemmin. Jälkeen. Mä katson myöhemmin vasta. A vaihtoehto. Niin, siellä olisi se Ronaldon maalimäärä. Niin, joo, 12 joo. Maalia. B-vaihtoehto 13 maalia ja C-vaihtoehto 14 maalia. Kyllä se on se kultainen keskitie, niin kuin Tantekin tuppaa sanomaan, 13 maalia. Se on, no, se on 14. No, niin, mutta sitä yhtä ei oikein voi laskea. Niin, näin. Toi on kyllä tietysti. Nyt taitaa jäädä suklaapatukka saamatta, mutta ehkä joku siellä kotisohvalla arvasi paremmin kuin Marko van Basten. Ehkä. No okei, nyt kun mä katson tätä kysymyksiä, tää on ollut kyllä itse asiassa aika kinkkinen. Jos mä olisin vaan pysynyt samoissa vastannut vaikka aina A tai B, niin varmaan olisi enemmän no, pisteitä. Todennäköisesti. Seuraavana meillä on tämmönen vähän mielenkiintoisempi juttu, eli mä laitan tähän ruudulle FIFA-rankingin top 10. Mutta minä en sitä näe. Sinä et sitä näe. Top 10 maista. Ja jos sä saat 5 oikein, sä saat pisteen. Jos sä saat 7 oikein, sä saat 2 pistettä. Jos sä saat 9 oikein, sä saat 3 pistettä. Ja jos sä saat 10 oikein, sä saat 4 pistettä. Ja ei varmaan tarvi olla oikeassa järjestyksessä. Ei silloin, ei tarvi noniin, olla. Saako okay. Suorittaa? Saa suorittaa. Saksa. Onko se väärin? Ei se voi olla väärin heti. Se oli eka semmoinen. Mä ajattelin, että on se nyt, onko se siellä? Ei. No voi nyt. Eli mun pitää saada loput 9 oikein, jos mä haluan. No joo. Jos Brasilia. Brasilia on oikein. Elikkä 1. No kyllä nyt hallitseva maailmanmestari Argentiina siellä joo. On. No sit sanotaan vaan näitä perusfutismaita. Ranska. Kyllä. Elikkä nyt sulla on 3 oikein. Portugali, ne pelas tai todella hyvät EM-karsinnat, niin en tiedä kuinka paljon se vaikuttaa, mutta ilmeisesti oikein oli. Portugali? Niin. Juu. Espanja. Espanja on oikein, eli siinä oli... on piste. Joo. Miks, tai no niin, en mä tiedä miksi mä sanoin sen Saksan, siis onko se mitään ihmettelemistä, mutta ajattelet kyllä nyt. Ei mut niin, jos ne ei ole pelannut EM-karsintoja, niin ehkä sekin on vaikuttanut. Ja kaikki MM-kisat mennyt ihan penkialle viimeistään. Niin, sulla kisat. Ainakin. Se Englanti. Joo. Elikkä 6. Katsotaan, tässä on nyt YKK-7 veikattu. 6 mennyt oikein. No niin, sitten. Italia. Kyllä. Italia. Eli nyt on 2 pistettä plakkarissa. Niin mulla on vielä 2 maata, pitäisi sanoa. Joo.
No heitetään Hollanti, mä en tiedä onko ne. On. Okei. Hollanti, eli 8 pistettä. Ja mä nyt viimeisenä sanon, en tiedä onko oikein, mutta... Mulla on pari vaihtoehtoa, minkä välillä mä mietin, mutta mä sanon Belgia. Kyllä. Kato, kaikki, mä sain niin kuin kaikki, mutta yksi maa jäi sinne puuttumaan. Eli mä olisin sitten toinen oli Kroatia, mikä oli mielessä. No kun se on just oikein. Eli elikkä ekana heitin Saksan, mutta sitten sen jälkeen alkoi mennä jo paremmin. No kun mä olin itse asiassa sanomassa ennen kuin sä edit sanotoon, että mä antaisin vielä yhden. No niin, mä tarvi, jos mä sain kuitenkin. Sä sait 9 oikein. Niin kaikki täydet pisteet, vaikka yksi meni väärin. Eikö 9 ollut se täysiin pisteisiin? 10 oli. Mutta sen takia mä olisin antanut. Vois mä antaa, että mä annan 4 pistettä. Elikkä se on nyt niinkin paljon kuin 6-12. Mä sanoin vaan kaikki top 9 maat ultimate-tiimistä. Ja sitten mä lähdin heittämään Belgiaa. Ja. Täysin puolessa välissä. Mä melkein sanoisin, että ehkä katsotaan vähän miten tää loppu menee, mutta... No, mennään seuraavaan kysymykseen. Elikkä, kuinka monta Mestarien liigan pokaalia lontoolaisseurat ovat voittaneet yhteensä? A-3, B-4 ja C-2. No Arsenal ei ole voittanut, sen verran voin kertoa, mutta... Mä nyt heitän ehkä vähän alakanttiin. Mä sanon 2, mutta se on, voi olla enemmän. Se on oikein. Oli se. Se on oikein. Se on sitten Chelsea molemmat. Kyllä. Koitin miettiä, että onko jotain tämmöistä niinku no, aikoja sitten. No kyllä mä nyt jos Arsenal, niin ei nyt Tottenham ainakaan. Vaikka oli ne kyllä aika lähellä. Oli ne lähellä. 7-13, eli sä tarvit 2 pistettä. Sulla on 4 pistettä vielä mahdollista saada. Sä tarvit 2, jotta sä saat patukan. 2006 vuodesta 2023 vuoteen on jaettu 18 pallon d'oria. Kuinka monta on mennyt Messille ja Ronaldolle? Elikkä vuodesta 2006 vuoteen 2023. Nuorempana mä olisin jo saanut sanoa nämä ulkoa, mutta ei mua enää niin paljon kiinnosta, kuinka monta pallon d'oria Messillä on. Tai siis sille... Messille ja Ronaldolle. Joo. 2006 vuodesta lähtien. Juu. Tässä voi olla pientä hämäystä. Tai sitten ei. Niin, no kai se pitää laskea sitten vaan. Ja laskee väärin. 2008 voitti eka Ronaldo ja sitten ollut Messi Ronaldo putkeen. Kunnes sitten on tullut muutama siihen väliin myös. Kyllä mulla on vastaus, mutta mä en tiedä kuulostaako tää oikealta. Vähän tossa koitin laskeskella, mutta missasinko mä sitten jonkun Ballon d'Orin, en ole varma. Meikän veikkaus on kuitenkin 14. Ja sieltä tulee semmoista virnettä, että se on väärin. 13. No joo, mä arvasin, että siellä on joku laskuvirhe tapahtunut. Mikä laskuvirhe siellä on tai tapahtunut? Jotain. Messillä 8 rollella 5. No joo, mutta kun mä muistin, niin kun, jos 2008 voitti Ronaldo. Sitten mä laskin siitä eteenpäin, miinustin Benzema ja Modricin, mutta onko se joku muu muka voittanut? Ei. No sit vaan se meni väärin. Joo. No, väärin meni, me eteenpäin. Okei. Okay. Onko viimeinen kysymys? 7-14, ei ole vielä siis viimeinen. Se 14 kuulosti kyllä omaan korvaan väärältä, että ei se niinku käy järkeen, mutta... No, ei se on aina. Mitä se on. No voi, nyt täältä tulee, no, okei. Okay. Täältä tulee itse asiassa vaikeita. Okay. Tai niinku, kuinka monta maalia Messillä on MM-kisoissa? MM-kisojen historiassa. A, 12, B, 11, C, 13. En tiedä, pystytkö. Siellä on 5-6. Ja onhan se kultainen keskitie, 11. Ei ku, mitä? Oliko se 12, 11, 13? Joo. 11 silloin. 13! Ei joo, mä tarkastin, niin sillä oli 5 maalia. Oi että, 7-15. Kuin monta niistä on pilkkuja? 9. No niin, eteenpäin. Seuraava. Kuinka monta maalia Ronaldolla ja Neymarilla on? Heillä on sama määrä. Eli siis kuinka monta yhdellä pelaajalla on? Okay. A, 8, B, 9, C, 7. Eikö se nimi jo kerro kaikkea? CR7. On se oikea vastaus. Onko veikkaus? Se on se veikkaus. No se on 8. No, kultainen keskitie olisi taas tuonut tuloksen.
Voi voi voi, se on nyt semmoinen homma, että taitaa karata patukkakin käsistä. No, mä ajattelen vaan Tanden kukkaroa. Viimeinen ei kysymys. Ei tililtä viimeisetkin eurot. Viimeinen kysymys. Kuinka monta mestareliiga pokaalia Toni Kroosilla, Ronaldolla ja Messillä on yhteensä? A. 16, B. 15 ja C. 14. Voi tulla kultainen ankka tämän jälkeen, jos tämä menee oikein. 16, 15, 14. Joo. Tämä on laskutehtävä, jos muistaa. No, 16. 15. Ei se nyt aivan mene. Kroosilla, Kroos voitti juuri kuudennen. Rollella on 5, Messillä 4. 15. No, Messi tuotti jälleen pettymyksen. Mä oon nyt kauhean Messi-vihaaja tässä. Eli 7/17 yhteispisteet, mutta mulla olisi vielä, itse asiassa tätä mä mietin ennen, mulla olisi vielä ylimääräinen nakki, jolla, jolla sä saisit ehkä patukan. En mä tarvi. No haluatko sä? No kysy silti. Okei. Okay. Meillä on tosiaan tämä, voidaan tähän lätätä se FIFA-ranking vielä uudestaan. Sä et ei, sitä järjestystä tietenkään tiedä, mutta sä tiedät maat. Sä tiedät maat. Brasilia, Argentiina, Ranska, Portugali, Espanja, Englanti, Italia, Hollanti, Belgia, Kroatia. Jos sä saat näistä 10 maista, sanotaan 6 oikeaan järjestykseen, tai 5 oikeaan järjestykseen, niin patukka on tiedossa. Okei. Okay. Elikkä ensimmäinen. Maat on... Nyt jaksais, mut koitetaan. Ensimmäinen. Ei, kun mä sanon sen kolmanne. Kolmosena korvanappiin tuli tieto, niin mä ajattelin Portugali itse asiassa. Merkataan se sinne. Mä en siis kerro. Se helpottaisi vähän, että olisi välissä. Ai, et kertoisin. No vedetään tästä nyt speedrunina. Ykkösenä Argentiina. Brasilia on vitosena. No, MM-finaalissakin toinen, niin myös rankingissa toinen Ranska. Eli Ranska kakkoseksi. Kyllähän se näin noin on. Ja Hollanti majailee sijalla 8. Tähän olisi ihan liian helppo, jos mä sanoisin aina, että onko se oikein. Niin, Belgia on siinä vähän ylempänä. Se, ei mä kyllä luota Belgiaa, mutta se on 7 silti. Hetkinen, mitäs 7-2. Mulla on vielä? Ei tuosta sun käsialasta mitään selvä. Argentiina. Italia on... Ei ollut MM-kisoissa. Italia. Englanti on 4. Englanti on 6, Espanja 4. Italia on täys 10 ja Kroatia 9. Katsotaan, menikö jopa 0 oikein? Siinä kun menee yksi väärin, niin siinä sitten aika helposti menee useampikin. Menee. Ykkönen on oikein, Argentiina. Noniin. Check. Kakkonen on oikein, Ranska. Check. Kolmonen on Belgia. No kun Belgia aina on siellä majailee liian korkealla. Juu, mä oon aivan samaa mieltä. Elikkä se meni väärin. Nelonen on Englanti. Sinne meni Espanja. Olisi pitänyt Espanja heittää ja Englanti toisinpäin. Sitten vitonen Brasilia, se meni oikein. Vielä on chanssi, vielä on kolme chanssi. Oikein. Kutonen on oikeasti Portugali. Elikkä sehän ei hävinnyt kai yhtään karsinnoissa, sinne vähän ylemmäs. Sitten 7 on oikeasti Hollanti. No niin, no siinä kusi sitten. Ei kun vielä on chanssi, ei ole chanssiä saada 6, mutta jos 9 ja 10... Ei, 5 oikein riittää. Mutta sä puhuit ennen 6. Mutta mä muutin sen 5 sen jälkeen, sen okay. Mä sanoin sen kyllä, että 5 riittää. Okei. Okay. 8 on oikeasti Espanja. No niin, meneekö 9 ja 10 oikein? No ne menee totta kai väärin. Elikkä 9 on Kroatia. Tai siis Italia oikeasti ja 10 on Kroatia. No, kyllähän tosta nyt... Kyllähän sieltä, no 3 oikein meni. Niin kyllähän tätä aika huonosti meni, niin no meni monet tätä. Kysymykset, mutta... Tänään meni, ei ollut maalipörssitietämystä, ei Ballon d'Or-tietämystä. Mutta oli aika vaikeaa. Mutta Marco van Basten ainakin mainittiin. No niin, siinä oli visa. Kiitoksia paljon tästä visailusta. Ja seuraavaksi katsotaan, jos vähän erilaisia kysymyksiä keksitään. Joka tapauksessa patukka ja pussi jäi nyt tänään. Ne jäi nyt saamatta, mutta ei se mitään. Toivottavasti mitään, ei se ainoa motivaatio osallistua tähän. Kyllä.
mutta ei se mitään. Toivottavasti nähdään lisää EM-kisa hassutusten parissa. Nyt menkää tilaamaan kanavaa ja tykätkää ja kommentoikaa ja näin edespäin. Nyt se on mun puolesta. Moida.